Podcasters Original. Lopeta tämän ohjelman kuunteleminen, jos ilmenee jokin seuraavista. Kutina, särky, huimaus, korvien soiminen, oksentelu, kuulo- tai visuaaliset hallusinaatiot, pistely raajoissa, tasapainon tai koordinaation menetys, epäselvä puhe, tilapäinen sokeus, uneliaisuus, unettomuus, runsas hikoilu, vilunväristykset, sydämen tykytys tai epilepsia. Pitäisikö tässä sitten aloitella tämäkin podcasti? Mä voin tehdä tämmöisen kiusallisen hymyn tähän alkuun. Ihana. Te ette näe sitä, mutta no ette tietenkään, kun tämä on podcast. Ai niin, tämä podcast. Mutta minulla on täällä jälleen kerran, Me on yhtäkkiä siis puhun kirjakieltä tämän koko ajan. Täällä on upea vieras jälleen kerran, Linda Manuella. Ja pakko kysyä heti tähän kärkeen, koska nyt kun nopealla vilkaisulla etin Wikipediasta, että mikä on sun titteli, niin se on siis kuningatar, queen, löyty. Ja sulla on siis ranteessa tämmöinen queen-tatuointi, niin pystytkö kertomaan, että mistä tulee tää sun titteli? Tää on tämmönen niinku extempore. Mä oon ehkä jossain vaiheessa kokenut siis joskus muutama vuosi sitten, tai siis onneksi tosi monta vuotta sitten entisessä elämässäni on kokenut olevan ilmeisesti jonkinlainen kuningatar. Ja. Mutta ei siinä kaikki, kun tässä on ollut tosiaan tää king myös. Et se. Siis hetkinen, tuolla on maailmalla ihminen, jolla on king. Kyllä. Tämä on ilmeisesti tämä podcast, missä puhutaan niinku pahoista niinku tämmöisistä niinku ongelmista. Joo, siis, mikä tää, miksi mä kutsuisin tätä? Tämä on tämmöinen nuoruuden hölmö juttu. Siis toivottavasti tämä on aika yleinen ongelma, että on nuoruudessa jossain vaiheessa mennyt ottaa tämmöisen. Miten mä nyt sanoisin? Tosi monella on siis tommonen queen-tatuointi ja sitten toisella löytyy tää king-tatuointi. Se on tosi yleinen, niin kerro vaan story sen takana. Joo, tosiaan. Se on varmaan sama, mikä kaikilla muilla. Joo, kyllä. Siis mä oon joskus aikoina asunut tosiaan Espanjassa jonkin aikaa ja seurustelin semmosen yhden semmosen erään ihmisen kanssa. Joo. Tämmönen kuin Me voidaan puhua vaan herrasta X. Joo, herra X ja hänellä tosiaan. Mä en edes muista oikein, mitä tässä niinku tapahtui. Mä yhtäkkiä vaan olin ottamassa tämmöistä tatuointia, missä luki queen. Ja hänellä on tosiaan myös king. Ja mä muistan, että meillä on siis ollut myös teepaidat, missä on lukenut queen and king. Siis, ja te kävelitte jossain julkisilla paikoilla. Joo. Okei. Okay. Joo, ja toi on siis ihan joskus lähiviikkoina tapahtunut. Oliko näin? Joo, on sit onneksi, sit oikeasti onneksi joku 6-7, en mä tiedä. 67 vuotta sovitaan. Me voidaan ihan hyvin sopia toi, kun tää on muutenkin ihan fiktiivinen tää podcast, niin täällä voi sanoa oikeastaan ihan mitä vaan. Kyllä. Hei Linda, minkälainen listojen kuluttaja sä oot? No siis mä en tiedä, puhutaanko me nyt niistä niinku. Ei jalkalistoista. Mulla tulee heti mieleen niinku ovelistat. Ja meillä on siis uusi koiranpentu ja hän on kuluttanut kyllä meidän listat. Mä en ole siis itse kauhean listojen kuluttaja, mutta hän on. Mutta joo. Siis. No mutta miten sitten nämä, mitä löytyy tuolta interwebin ihmeellisestä maailmasta? En varmaan ihan hirveä, koska mä en oikeastaan tiedä, missä niin kuin sinänsä puhut edes, että mikä lista. Siis jostain listoista. Joo, siis tiedätkö, kun listataan. Nehän. Hei, että kuka on vaikka tienannut tänä vuonna eniten. Joo, siis koska internettihan täynnä tämmöisiä listoja, ne on aina luetuimmat uutiset. On kaikki listat silleen 10 tapaa tulla kesäkuntoon. Kyllä mäkin olen varmaan tämmöisiä listoja joskus jonnekin antanut. Että sä oot ollut niinku tekemässä näitä. Sä oot siis mennyt niin, varmaan, että paikalla. Tässä on top parhaimmat vinkit johonkin painonpudotukseen. Joo. Okei, okay, wow. No kuunnellaan ne sitten tähän heti podcastin perään. Suomen klikatuimmat uutiset on aina listoja. Suomalaiset rakastaa listoja. Maailman ensimmäinen lista oli 10 käskyä. Sitä seurasivat lukuisat laihdutusvinkkilistat. Me kaikki haemme vastauksia listoista. Tämä ohjelma on pyhitetty niille. Tämä on Karoliina Tuomisen musta lista. Musta lista. Tätä showta tehdään Helsingin Herttoniemestä, kauppakeskus Hertzin kellarista. Jos katsot tätä tubesta, niin näette, että täällä ollaan. Kellarissa nimittäin. Toi kauppakeskuksen puoli on sitten paljon hienompi paikka kuin tää tyrmä, missä on. Ja jos näkee, miten räpyttelen silmiä, niin opetelkaa jumalauta morsettamista. Piti muuten sanoa, että Hertzin 3-vuotissynttäreitä juhlitaan ensi viikolla. Ja suosittelinkin tsekkaamaan hertzi.fi-nettisivut ja kannattaa tulla tänne. Nimittäin koko keskus on täynnä tarjouksia ja kivaa ohjelmaa. Ja tarkemmat infot kaikesta juhlahumusta ja tarjouksista löytyy netistä, eli hertzi.fi. Mustalista podcast on yhteistyössä Elisan kanssa. Elisalta saa todella joustavat maksuvaihtoehdot ja maksuaikaa jopa 36 kuukautta. Tsekkaa elisa.fi.
Yhteistyökumppanina myös kaalimato.com, joka on kotimainen, nopea ja laadukas ja Suomen suosituin seksikauppa. Viikon lista. Hei, meillä on ensimmäisenä täällä viikon lista ja täällä on hieman erikoisempia testamentteja ja viimeisiä tahtoja. Onko sulla testamentti tehtynä tai viimeinen tahto? Ei kyllä mun tietääkseni ole tehty. Musta tuntuu, että mun elämä on mennyt semmoisissa niinku, että tää on ollut tää osa elämää, tää on tää, esimerkiksi just tää tatuointi, Queen and King. Että ne on niinku jotain semmosia entisiä. Tatuointiaika. Sitten on niinku ollut seuraava joku niinku aika. Ja nyt on ihan uusi aika. Et mä en niinku oikein muista, että mulla saattaisi ihan hyvin olla testamentti, mistä mä en muista. Toihan melkein kannattaa tarkistaa niin jostain, kannattaa. Koska se saattaa vaatia päivitystä. Siis mä oon muistaakseni kyllä tehnyt jonkun tällaisen niinku hoitotahdon itselleni. Okay. Ja se menee jotenkin tosi vapaamuotoisesti sillä, että jos olen vihannes, en halua elää. Mutta siis mulla saattaa olla tommonen samanlainen. Mä en ihan varma, onko se mulla vai oliko se tyyli meidän jollain muulla perheäsenä. Mutta jotain tommoista. No mutta sehän pätee kaikki, että jos yksi on tehnyt, voi tehdä vähän niin kuin sellaisen perhe. Niin sille voisi mennä ruksi, että kaikille sama. Joo, mutta samalla tavalla kun voi tehdä Spotifyn perhetilauksen, niin voi laittaa kans tuollaisen viimeisen tahdon. Samat tilaukset. Joo. No hei, täällä olisi tämmöinen ensimmäinen sikarinkäryinen ehto perinnölle. Englantilainen Samuel Bratt rakasti sikareiden polttamista yli kaiken. Se oli hänen lempipuuhansa ja ilmeisesti hän kuitenkin rakasti vaimonsa enemmän, sillä tämä sikareiden polttaminen oli mieheltä kiellettyä. Vaimo ei nimittäin siitänyt niiden hajua. Ja vuonna 1960 kävi sitten niin kusisesti, että tämä kuollut Bratt kunnioitti eläessään vaimonsa toivetta, mutta sikareiden hylkääminen oli selvästi ottanut koville, koska testamenttia laatiessaan hän oli asettanut erityisen ehdon perinnön saamiseksi. Ja tämä muhkea 330 000 punnan perintö oli testamentattu kokonaisuudessa vaimolle, kun hän polttaisi 5 sikaria päivässä koko loppuelämänsä ajan. Ja tarina ei valitettavasti kerro, miten vaimon kävi. Mitä itse tekisit tuommoisessa tilanteessa? Sulla on se 330 000 puntaa tai sit 5 sikaria koko sun loppuelämän ajan? No ensinnäkin heti kiinnostaa, että kuka ton todistaa, että sä poltat ne sikarit. Niin. Totta kai mä sanoisin, että joo, polta vaikka 6. Joo, mä oon polttanut jo vaikka miten kauan aikaa. Siis niin. Ehdottomasti sanoisin, että joo. Mut mitä jos sulla olisi joku tällainen kuva joka päivä? Niin. Mutta senkin voisi feikata. Niin, senhän voi lahjoa sitten, että saat 2% tästä. Niin, saat pikkusen. Sitten kuitenkin 330 000 puntaa, niin eihän se nyt loppujen lopuksi ole kuitenkaan mikään sille ihan mieletön määrä. No ei, mutta kyllä siitä valehtelis. Kyllä siitä jo valehtelis. Okei, tuommoinen pieni rikollinen mieli on havaittavissa jo tässä vaiheessa. Joo. No mikä voisi olla sitten semmoinen, mitä et missään tapauksessa tekisi? Jos olisi ehtona. Sanotaan vaikka, että sulle olisi kirjoitettu 1 000 000 perintö. Joo. No se ei ole vielä niin, siis aika ei iso lista paljon. On. Kärkiraaja. Aika iso lista tulee kyllä mieleen, mitä en tekisi vielä 1 000 000:sta. No, nimeä 1. No esimerkiksi. Että ottaisi King-tatuointia. Kyllä ottaisin. Joo. Mutta okay. Siis no jos pitäisi vaikka, en mä tiedä, jos mun pitäisi vaikka joka päivä. En mä tiedä. Tappaa joku. No esimerkiksi. Joka päivä. Niin. Ei edes kerran, vaan niin. Joka päivä. Joka päivä, jos joutuisi, se on sitten ei. Se menee joo. Yli. Mutta jos vaikka joka viikko, niin sit ihan ok. Jo. Kuitenkin 1 000 000. Toi eli hiljaisuus on myöntymisen merkki. Riippuu vähän, niin en mä tiedä. Jes, toi joku. En mä, ei kai. Enkä mä ketään tappaisi. Ei. No me voidaan vielä miettiä olisiko sitten kuitenkin jotain. No sitten on tämmöinen naisilta kielletty kirjasto. Yhdysvaltalainen asianajaja T.M. Zink, joka kuoli vuonna 1930, oli viimeisen päälle paskiainen. Ja hän siis jätti testamentissaan vaimonsa tyhjin käsin, $5 tyttärelleen ja lähes $50 000 rahastoon, jolla tuli rakentaa täysin naiseton kirjasto. Mm-hmm. Ja kaikkien kirjojen tuli olla miesten kirjoittamia, eivätkä naiset saaneet missään tapauksessa astua jalallaankaan hänen unelmiensa kirjastoon. Ja tätä kummallista tahtoa Zink selitti testamentissaan, suunnaton vihani naisia kohtaan ei ole tuore tunne, eikä se perustu henkilökohtaisiin mielipideeroihin heidän kanssaan, vaan on tulosta kokemuksistani naisten parissa ja heistä tekemistäni havainnoista sekä kaikesta, mitä olen oppinut kirjallisuudesta ja filosofiosta. Mm-hmm. Onko tässä pientä katkeruutta kuitenkin? Joo, siellä on varmaan joku herra, jota ei ole sit rakastettu pienenä. Niin, eikö minä kanssa mietin, että jos hän on sitten kuitenkin, niin kuin, hänellä on ollut niin kuin vaimo ja hänellä tytär. On vielä tytär, jo, tyttärelle $5.
Toihan on kunnon haista paskeja keskisormen perään. Paljon sillä oli siis rahaa? No 50 000 dollaria okay. Hän oli ainakin jättänyt tähän rahastoon. Joo, no. Pitäkää tunkkinsa. Joo, pitäkään kirjastonsa. Millainen olisi sun unelmien kirjasto? Tai käytkö siellä kirjastossa? En. Et? En. Joo. Mä en pysty lukemaan hirveästi. Siis niinku, mä en osaa sama. Mun keskittymiskyky ei riitä siis lukemiseen, eli se on joku aihe, minkä mua niinku todella paljon kiinnostaa. Mutta kyllä mä äänikirjoja jonkin verran luen. Käyn semmoista äänikirjastossa. Joo. No mutta sitähän voi myös mennä tekemään. Mä oon siis vasta nyt löytänyt tänne, että käy tekemässä töitä kirjastossa. Koska siellähän on tosi rauhallista. Mä ajattelin, että menee töihin kirjastoon. Mä oon nykyään töissä, mä oon kirjastohoitaja. Joo, mä otin tämmöisen pienen twistin. Mä mietin ihan kauhuissani siis ajatusta olla töissä kirjastossa, koska mun tuli heti semmoinen olo, että siellä pitää olla hiljaa. Mm. Tekee mieli huutaa. Niin. Mm. Joka kerta. Joo, ei. Joo. No mutta siis mä mietin, että sit jos olisi vastapaino tämmöinen niin miehetön kirjasto, niin sehän olisi mieletöntä, kun siellä ei haisisi hiki. Niin. Siellä olisi, tiedätkö, mukava tunnelma. Vessat olisi siistit. Niin, vessat olisi siistit. Tiellä. Joo, no, mutta sit olisi toisaalta myös varmaan pitkät jonot vessaa. Niin. Mikä siinä on, että naisten vessaa ihan saatanalle? No koska naiset käy varmaan silleen siististi pissalla, ne ei niin kuin lähes sieltä silleen, että... Puolet on vielä tulossa. Niin, siis just näin. Ja ne pesee kädet varmaan ja niin kuin tämmöistä normaalia. Niin eikö miehet oikeasti sit pese käsiä, kun ne kuitenkin koskettelee omaa kulliansa no, silloin? Tai siis toivottavasti ne niin. Siis, niin. Toivon mukaan he pitää kiinni siitä. Niin, ja toivon mukaan myös pesee kädet, mutta mä en tiedä. Niin, en kun tiedä. Joku siinä on. Mm. Mä oon muutenkin ihmetellyt, että miehillä on tosi paljon tämmöisiä niin kuin hauskoja juttuja jossain saunaillassakin, että just vaikka laitetaan kivekset jonkun naamalle ja joo. Niin kuin... Ja ei hauska peli tämmönen saunaklonkku. Niin, vedetään toisiamme kiveksistä. Niin toi on tosi outoa. Mun on tosi vaikea kuvitella, että mä olisin saunaillassa tyttöjen kanssa ja joku vaikka istuisi toisen naamalle niin kuin läpällä. Niin, että sit se olisi ihan tosissaan. Niin, että tosissaanhan sitä tehdään, mutta siis läpällä. Joo. Se olisi tosi outoa. Eikö siis oikeasti, jos naiset käyttäytyisi samalla tavalla kuin miehet, niin siellähän niin kuin puristeltaisiin toisten rintoja ja niin. Persettä ja just nimenomaan heiluteltaisiin niin kuin, klitorista toisen naamalla. Ja, sehän olisi ihan käsittämätöntä se meininki. Niin, ja sit se olisi ihan silleen... Tää on hauskaa. Joo. Kenen mielestä? Niin, en mä tiedä. Varmaan miesten mielestä, jos sitä kuvaisi näyttäisi. Ton takia mä oon vähän sitä mieltä, että musta tuntuu, että kun mä muistelisin, että jossain antiikin Kreikassa on niin kuin ollut silleen kaikki vähän homoja, niin mä oon välillä miettinyt, että voisiko olla, että niin kuin... No en mä tiedä. Okei, unohdetaan tämä. Ei, mutta siis me ei kyllä ymmärrän ihan täysin, jos antiikin Kreikassa suuri osa on ollut homoja, koska oot sinä nähnyt niitä patsaita. Olen. Niillä on siis enemmän lihaksia. Se on siis tutkittu, että niillä on enemmän lihaksia, mitä ihmisessä on oikeasti olemassa lihaksia. Mm. Ne on niin lihaksikaita, että niiltä on loppunut lihasryhmät kesken. Mutta pieniä muniahan niillä on kaikilla. Niin. Mm. Että siinä on joku siinä kuitenkin sitten mättää. No, sitten on tämmöinen turha tulla perinnönjaolle viiksekkäänä. Lontoossa okay. Brixtonin kaupunginosassa sijaitsee näyttävä maus... Nyt on, herra jumala, mikä sana. Mulla ei riitä tähän. Mausoleumi keskellä... Mulla ei siis mitään hajua, että mikä tää on tää mausoleumi. Keskellä vilkasta risteystä, kirkon läheisyydessä, lisättäköön. Ja se on varakkaan Buddhin perheen viimeinen leposia. Okei, eli onko se siis joku tommonen niinku pyhättö hautauspaikka? Ehkä. Tää on nyt siis täytin fiktiota tää koko podcasti. Henry Budd, tämän kyseisen asian rakennuttaja. Se on hautarakennus. No niin, hautarakennus. Hyvä, tuli siitäkin selkeys sitten. Täällä pitäisi olla kyllä selkeällä suomen kielellä nämä kirjoitettu, kun täällä on kuitenkin yksinkertainen ihminen ja sitten on ihminen. Oli 1800-luvun alussa kiinteistömoguli, jolla oli siis omaisuutta ympäri Lontoota. Ja ennen kuolemaansa vuonna 1862 Budd päätti tehdä testamentin, etteivät hänen kaksi poikaansa William ja Edward riitelisi perheen satojen tuhansien arvoisista kartanoista. Ja testamenttiin kirjattiin hyvin erikoinen ehto. Jaettavia kartanoita oli siis kaksi, joten kummallakin pojalle oli omansa. Paitsi siinä tapauksessa, että jompikumpi kasvattaa viikset. Viikset oli siis tälle isälle punainen vaate, joten viiksen kanssa oli turha tulla hakemaan perintöä. Mietitään nyt, että jos sulla olisi hypoteettisesti puoliso. Ja mä ajattelin, että jos mä olisi hypoteettisesti viikset. Jos sulla olisi hypoteettisesti viikset tai kaksi kartanoa, niin. Saa päättää, että kumman näistä, niin kumman ottaisit? Ja viikset mulla jo on. Mutta sehän on puoliksi kreikkalainen. Kreikassa se on kuitenkin niinku ihan normi juttu.
Eikö se ei? Tää meni nyt jotenkin joo, tosi synkeä. Okei. Okay. Siis mä toivoisin, että ne kartanot olisi normaalimpi juttu kuin ne viikset, että jos lupaisi kreikkalainen. Mutta kun ei. Mutta kaikkea ei voi saada. Niin, elämä niin. Ei ole reilu. Niin. Mutta siis jos sulla olisi hypoteettisesti puoliso, ja te olisitte tehnyt hypoteettisesti testamentit, niin mikä olisi sulle tämmönen punainen vaate? En mä tiedä. Ehkä tota... Siis mun tuli ekan mieleen niinku tyhmyys, mutta sitten... Mutta sitten se mietit omaa hypoteettista puolisoa. tai jos testamentti voi, että elevetti. Kauheeta. Sanoinko siis Halo? Siis hypoteettinen, siis en mä tiedä. Ehkä, hei joo, ootas mieti jotain vaatetusta, mitä mä vaikka vois sietää. No ehkä niinku, jos sillä olisi niinku loaferit alas. Onko loaferit ne semmoset? Joo, ja vähän liian lyhkäiset housut. Joo. Ah, vähän liian korkealla. Semmoset, mitkä on pohkeessa asti. Joo. Ja sit ihan helvetin kireet. Joo. Ja sit tosi korkealla. Joo. Ja sit semmoset pienet kengät, sillä tos vielä vähän liian pieni jalka. Eli siis toisena voidaanko vetää myös tällainen, niinku, tällainen vähän lyhyemmäksi tähän, niin että jos on vaan tosi pieni jalka, niin se olisi... Sitten ei tulisi tippuisi kartanoita. Joo, okei. Okay. No mikä olisi sitten niinku toisinperi? Mikä olisi sun tämän hetken kumppani niinku vastaava siussa? Eli suomeksi niinku mikä kumppania vituttaa siussa? Mikä? Niin. No. Joo, ei nyt käydä koko listaa läpi, mutta silleen ehkä niinku pääpointit. Veikkaan, että se on tää tatuointi. Ympyrä sulkeutuu. Kyllä veikkaan, että se tähän pitäisi varmaan laaseroida. Joo. No kannattaa kyllä sitten hyvissä ajoin käydä tietenkin toimeen, koska muuten kartanoita ei ole kyllä tippumassa. Kyllä. Mustalista podcast on yhteistyössä Elisan kanssa. Ja kun tässä kevät painaa päälle ja aurinko lämmittää, niin musaa tarvitaan. Tsekkaa Elisan verkkokaupasta kuulokkeet ja Bluetooth-kajarit. Nimittäin Elisalla on niistä tosi laaja ja laadukas valikoima, eli ei muuta kuin Elisan verkkokauppaan hoitamaan musavehkeet fiksuun hintaan. Elisa ei kuulemma lupaa aurinkoista kevättä, mutta sitä kuulemma tosi paljon toivotaan siellä. Ja olisi sitten kevät tai kesä, niin Elisalta saa todella joustavat maksuvaihtoehdot ja maksuaikaa jopa 36 kuukautta. Eli ei tarvitse ostaa luotolla, vaan maksat vähän arvokkaammankin hankinnan kuukausimaksulla. Listojen lista. No hei, täällä olisi listojen lista. Ennen kaikkea oli paremmin. Joo. Täällä on se tämmöinen lääkeyhtiö Nurofen Expressin teettämässä tutkimuksessa listattiin 50 nykyelämän suurinta päänsärkyä. Ja yhtiön edustajan mukaan 55% vastanneista oli sitä mieltä, että elämä on stressaavampaa kuin 10 vuotta sitten huolimatta siitä, että teknologia on suunniteltu helpottamaan elämämme. Ja nyt sitten, tämä ensimmäinen kohta on ainakin semmoinen, mikä saa meikäläisellä verenpaineet nousuun. Tietokoneen jumiutuminen. Niin sehän on aivan saatana ärsyttävää. Meet töihin ja se ekana alkaa tekemään sitä päivitystä ja näyttää, että ladattu 5%. Tunnin päästä kun katsot, niin se näyttää, että ladattu 6%. Kyllä. Mun tulee vaan heti mieleen niinku puhelin, kun sä silleen, kun sä niinku oot siellä Instagramissa, sit se ei vaan niinku päivity tai jotain. Joo, mutta toi siis pykivä netti muutenkin. Siis kyllä. Se on, ei pitäisi olla enää herran vuonna 2023. Tuonne ei pitäisi olla enää varsinkin ongelma. Kun laitteet maksaa. Me ostin just uuden puhelimen, niin se oli melkein 2 000. Se ei siltikään ei niinku toimi normaalia. Silleen, että se pitäisi. Niin, ei toi ole normaalia. Sen pitäisi olla, joo, Wikipedian mukaan mikään ei vituta niin paljon. No sit luoton takaisinmaksu turvaa kauppaavat puhelinmyyjät ja ylipäätään puhelinmyyjät, paitsi tietysti Nikke Elisalta. Hän on hyvä tyyppi. Mut siis, miten tän nyt voisi sanoa niinku kauniisti? Mut kuka haluaa olla puhelinmyyjä? En mä tiedä. Sehän on tosi vihattu ryhmä. Niin on. Mä en tiedä, siis sun pitää olla tosi jotenkin niinku ekstrovertti tai jotain. Niin, mutta me ei niinku oikein tiedä, että kuka ensinnäkään on hyvä puhelinmyyjä. Niin. Sehän saa tosi paljon kuraa niskaas, koska me ainakin tiedän, että yleensä yrittää ensin silleen kivan kautta. Onkaan toi vähän sama kuin golfi, koska golfihan on siis ihan saatanasta. Ja sit välillä sä onnistut ja sulla tulee semmoinen ihan sairas niinku hyvän olon tunne. Ja onkaan sit tossa puhelinmyynnissä vähän sama, että sä jollain tasolla jäät jopa siihen koukkuun, että koska se on niin paskaa. Ja sit sulla tulee... Joo, ja sit sulla tulee yhtäkkiä, että se on joku semmoinen onnistuminen, että sä myytkin sen jonkun liittymän. Sulla on sairaan hyvä fiilis siitä. No toi olisi varmaan ainut, mikä voisi sen selittää. Että sit kun sä saat kerran myytyä sen yhden liittymän. Tolla mä voisin jotenkin sen selittää. Mutta ehkä se on niinku
tai en mä tiedä, mutta luulisin, että se on semmoinen, niin kuin, että mä oon nyt hetken tässä, kun mulla ei ole muutakaan. Ja sitten sit 10 vuoden niin, päästä, niin, mä oon vieläkin hetken tässä. Ja sitten tulee aina se euforinen. Mä oon kuullut, että tosi yleensä jos joku on puhelinmyyjä tai jonkun kaveri on puhelinmyyjä, niin sitten on sieltä, että se on ihan sairaan hyvä, että se tekee 5 000 kuussa. Joo. Ja sitten on sitä, että okei. Mutta silti, niin, että mikä on se summa, mistä suostuisi tekemään sellaista duunia, mistä ei vaikka nauttisi? Mä en tiedä, kun mä en ollut ikin töissä. Ei kun ai niin, sori, mitäs me työttömät täällä jauhamassa paskaa. No sit ruuhkassa odottaminen. Maailma ei odota, minun on mentävä, väistäkää, ei ruuhkalle. Jep, ja siis jonot. Niin. Siis ylipäätään jonottaminen, siis se on, mä en tiedä, se on ihan sietämätöntä, mutta mulla kävi just, tästä on kyllä jo aikaa, mutta mä kerron tämän muutenkin. Tämä on hyvä esimerkki mun jonottamiskapasiteetista, kun mä halusin ostaa jotain alusvaatteita. Ei kun en mä ollut se alusvaatetyyppi, mä halusin jotain ostaa jostain kaupasta. Ja sit siinä oli sikana niin kuin myyjiä siellä kaupassa, jotta sä voit mennä kysyä, vaikka jos sä haluat jotain apua tai jotain koko juttuja. Ja sit siihen kassalla tulee ihmisiä silleen, että ne kysyy sieltä kassa-ihmiseltä, että onko tästä tätä tai tätä kokoa. Ja sit se kassa lähtee sinne varastoon. Ei! Vaikka siellä on, niin sit mä muistan siinä vaiheessa, mä oon ollut silleen, että tää oli joku infopiste, että missä se kassa on. Joo. Niin tämmöset on kyllä raivostuttavia. Ei kun toi on ihan hirveet. Ja siis noihin tekee kaupan kassalla esimerkiksi, niin kuin, siellähän ei ikinä saisi mennä just nimenomaan siltä kassalta kysymään vaikka jotain, hei missä on vitu hiiva, niin ei saisi ikinä käydä kysymässä siltä, koska eihän se voi siitä lähteä. Mun tuli heti mieleen, että olisiko sanoa, että käyt sä aina juuriskaupassa vai missä puhuit? No siis yleensä lauantai yönä. Missä on se hiiva? Missä on se vitu hiiva? Niin siis se, että mä oon taas jurrissa. Niin, mutta siis kun ethän se mene sieltä kassalta kysymään, kun sitä varten siellä on niitä muita ihmisiä. Ja kun ei se kassa voi lähteä siitä, koska sitten kukaan ei pääse, niin, niinku, kukaan ei pääse etenemään. Jep. Jono kasvaa, ei ole aikaa jonottaa. Toi outo juttu. Niin, niin veks tommoset. No sitten ihmiset, jotka pysäköi 2 parkkiruutuun. Onko sulla tämmöisestä mitään kokemusta? No ei mulla kyllä ole, koska ei mulla ajokorttia, mutta no ei, mulle tommosesta niinku liikennerage-jutuista ja noista hirveistä kokemusta. Joo. Mä aina oon vaan se Princess Bastinger. Joo, no, mutta siis mä oon kuullut tämmöstä huhua, että Niko Rantaho teki näin, kun asuu tuolla Espanjassa. Mä en tiedä sen asioista sit yhtään. En meekään, mä oon kuullut ihan tämmöstä niinku villiä huhua. Mutta kyllä itteeni vähän. Mutta mitä oon lukenut, niin vois pitää ihan hyvin paikkaansa. Niin, eikö tostahan kirjoiteltiin just tosi paljon ihan vastikään yliopistollakin. Mikä on kuitenkin vahva tiedonlähde tähän podcastiin. Ylilauta. Ylilauta on kyllä best. Joo, mutta toi on vähän väärin. Silleen, niin kyllä se ei nyt vaan parkkeerat yhteen ruutu. Ihan sama, minkälainen auto sulla on. Niin sulla on varattu se yksi ruutu, tai sitten sun pitää maksaa rahaa ja ostaa oma parkkitila. Julkisen liikenteen myöhästymiset, VR, niin sehän ei toimi. Me kaikki se tiedetään. Mutta kun ei toimi mikään muukaan. Niin, ei niin. Mutta siis joo, kyllä pitää aina olla silleen, että jos on menossa jonnekin, pitää ainakin varaa siihen sen niin kuin ekstra puoli tuntia, jos joutuu käyttää julkisia. Niin, ja siis kun sehän ei ole vielä pahinta, että jos joku on myöhässä, tai nämä on siis molemmat ihan yhtä pahoja, se, että on myöhässä, mutta se, että on etuajassa. Ja kun se enää, tiedätkö, kun se ratikan perävalot menee siellä, se on vaan moi moi, jep, en mä olisi halunnutkaan, ei mulla ollut mihinkään tarvetta lähteä. Mutta just nimenomaan se, että koska julkisen liikenteen, sehän on siis Helsingissä oikeasti hyvä, ihan turha tässä on itse valittaa yhtään mistään. Mutta kuitenkin, kun sä ajattelet, että no okei, että me pääsen niinku täällä nopeasti ja me pitää varata tämä tietty aika tähän. Mutta kun sun pitää varata siihen vielä se 20 minuuttia niin ylimääräistä. Kun ehkä ikinä jopa enemmänkin. Niin. Siis mulla on esimerkiksi ollut tällainen tilanne, kun olin harjoittelussa Meilahden sairaalassa ja sitten oli synkkääkin synkempi talvi. Ja sitten menin silloin aamulla, olin menossa johonkin 6 tai jotain silleen, että piti niinku ihan joskus saatanan aikaisin herätä. Ja sitten me raahasin itteni siihen niinku ratikkapysäkille. Ja sitten katson, kun siitä piti lähteä silleen niin 5 minuutin sisällä. Katon sitten siihen tauluun, missä näytetään se, että milloin lähtee seuraava. Niin siinä oli semmoinen, että about. Ja sitten siinä luki joku 46 minuuttia. Vaan, että hei, tämä ei nyt mennyt ihan niin kuin tuossa omassa suunnitelmassa. Mutta mitä tuommoisessa tilanteessa sitten niinku kuuluu oikeasti tehdä? Että ootko sillä työnantajalla silleen, että sori, että mä oon nyt tämän takia myöhässä. Ja uskoako sitä kukaan? Niin, tai sitten, että onko vaan, että sitten ota vaikka taksi. Niin. Tai tee jotain. Sitten meikin yritin siinä selvitellä, että no apua, että jollain bussilla, jollain täältä nyt on päästävä. Jep. Mutta kyllä siinä kuitenkin saattaa mennä se vartti, että se taksi tulee ja niin. En mä tiedä. Niin, onko toi ok, onko toi niinku ok syy myöhästyä? Ei.
Ei ole. On, on. Ei ole. Mikään ei ole syy. Mut... Mä lopetin kuuntelemaan sitä aihetta ja aikaa. Nyt mä en tiedä, mistä me puhutaan. Niin siis... taksilla pitää mennä vai? Siis minne? Mutta siis se, että kun etänsä, ei kukaan voi olettaa, että siellä lähdet 5 tuntia aikaisemmin ihan vaan siksi, että jos teetkö joku päättää ratikalla, että hän nukkuu pidempään. Niin. Hän ei tule tänään. Tänään on tullut sentti lunta maahan. Ei voida liikkua. Siis mulla ei oikeesti ole tohon nyt mitään ratkaisua. No ei, kun tää on just nyt se podcasti, missä etsitään tää ratkaisu. Ja me kirjoitan tästä nyt saman tien tuonne niin. HSL:lle niin ehdotelman, että seuraavan kerran, kun talvi tulee, toivottavasti ensi vuonna, niin että mitä sitten tehdään. Joo. No sit täällä on mailin roskaposti. Ylipäätään siis mailit vituttaa, mutta se roskaposti. Osio. Miksi semmoinen pitää edes olla? Et miksei ne vaan voisi sit saman tien mennä jonnekin niinku helvettiin? Jep, ja miksi niitä edes tulee semmosia niinku roskaposteja? Mä en tiedä, mistä ne tulee, koska mä tein just vähän aikaa uuden mailin. Joo. Ja sinne on alkanut nyt tulee kaiken näköistä. Mä en tiedä, mistä ne tulee. Niin ja siis levittääkö joku mun sähköpostia jonnekin? Mulle itse asiassa ihan saada joskus tehtiin niin, koska mä joskus menin mun mailiin ja siellä tuli ihan helvetisti kaikkea uutiskirjettä. Mä oon ihan varma, että jotakin on vituttanut mä ja se on tilannut ihan vitusti kaikki. Varmaan kuin Jussi Rilanpää tai joku. No, veikkaan, silloin kyllä on pahat mielessä. Joo. Mutta toikin, että mitä niillä halutaan niillä roskaposteilla? En mä tiedä. Haluatko sinäkin hevosen seksiä? Vai onko olemassa jotain listoja, mihin niin. sun maili voi mennä? Niin, mutta kuka niitä sinne laittaa? Mitä niin. ne saa ne ihmiset siitä? En mä tiedä. Ehkä ne on saanut rahaa. Selville jostain, että tää on vähän sit tällainen, että tälle voi ehkä laittaa tämmösen maili. Tähän flippaa, kun niin. tälle laitetaan tää. Me on ainakin se, jolla on mennyt. Tää on nyt mitä 4. kone tämän viikon aikana, mikä on lentänyt seinään sitä varten. No sitten lääkäreiden puheluiden odottaminen. Sulla annetaan sieltä semmoinen aika, että kello 13 mulla sulla on sitä. Mulla itse Suomen just mun ADHD-lääkäri soittaa mulle. Varaa 6 tuntia. Niin, ja siis munhan täytyy. Mähän on siis semmoinen ihminen, että jos mulla on päivässä jotain, esimerkiksi mulla on tänään tämä podcast, niin siis mähän en voi tehdä sitä ennen mitään. Joo. Sama jos mulla on joku puhelu tai joku, niin mähän siis joudun odottaa sitä. Mä elän vaan sille. Joo. Sitten kun se on ohi, niin sitten mä oon sille, että ai niin, että on muutakin elämää. Joo, no mutta toivottavasti oot sit varannut huomiselle aikaa, joo. koska harvemminhan se tulee se puhelu just sillä. Ei todellakaan tuu ja sitä ei välttämättä ikinä edes tuu. No se on vähän niin kuin noi postipaketit. Mm. Että kun sanotaan, että no että tää voi tulla kello 8 ja 16 välillä, että oppa kotona. Sitten sä ootat kello lyö 16, ei näy mitään. Jep, ja sit se on mennyt jonnekin 50 km päähän, jonnekin niin kuin ihan vastakkaiseen postiin. Jos sä asut täällä, niin se on täällä. Joo. Ja et ollut kotona. Minä olin kotona. Minä olen kattonut ikkunasta koko saatanan päivän. Minä olen omistanut mun koko elämän silleen, että me saan tämän saatanan postipaketin. Niin missä se on nyt? Se on Lapissa. Mm. Et minä en ole siellä. Miten se saadaan tänne? No ei me oikein voida mitään tehdä tässä tälle. Menee nyt 2 viikkoa. Niin, joo. Mm. Käy hakemassa itse sieltä. Jos et käy 3 vartin sisällä sieltä Lapista hakemassa, niin sitten tämä lähtee takaisin haikkuihin. Okei. Okay. No mielenkiintoista. Ei varmaan sitten. No sitten, kun ihmiset siis heittää roskia ulos autojen ikkunasta, niin toi on semmoinen asia, mitä me en voi käsittää samaa, että jos heitetään jonnekin mereen. Mutta hypätkää vittu itse siitä ikkunasta ulos ennen kuin mä en ole ikin nähnyt tuommoista, mutta voin oikeesti. Kuvitella. En oo. Siis me on nähnyt kaikkea silleen, että aina kun näkee, että se edellä oleva auto, niin rullaa sen ikkuna alas, niin sit jää odottamaan, mikä pommi sieltä tulee. Sit sieltä lentää aina joku tölkki tai roska. Eikö toi aika vaarallistakin heittää vaikka joku tölkki? No on. Mm. Ja väärin. Ethän se, niinku, se kadullakaan, herra Jumala, vaan tumppaile asioita tonne. No ei, menemään, pitäis. Paitsi röökinpoltteet. Niin. Tumppailee mihin sattuu. Se on kyllä semmoinen skeida ihmisryhmä muutenkin. Ne ei halua kellekään ja mitään. Ja sikarin polttajat. Joo, no ne etenkin. Ellei ne ole sit pakotettu siihen. Ethän sä voi tietää sitä paitsi itse asiassa, kun ethän sä voi tietää, jos siellä lukee testamentissa, että sen pitää polttaa röökiä. Niin, että tämä ottaa iso perintö, että se tekee sen. Ei se välttämättä ole niin kuin, silleen itse valittua toimintaa. Niin, no siis itse kyllä ajattelin, että tein just semmoisen testamentin, että sun pitää heittää vähintään 5 roskaa päivässä autoikkunasta ulos tai muuten se, että saat tätä mun 1 000 000 perintöä. Revi siitä. Silleen, että me vaan haluan, että sitä ihmistä vihataan muiden ihmisten toimesta. Ja sit sä oot ansainnut tämän. Joo. Sit sä voit elää sen 1 000 000 kanssa ihan vihattuna. Dance my puppets dance. Et voi saada kaikkea, et voi saada ihmisten rakkautta ja rahaa. Ihmiset, jotka ei käytä vilkkua. Ja siis tiesitkö sitä, että vilkku on muuten naisen keksimä? No ei kyllä jotenkin yllätä yhtään. Mm. Mieti, miten paljon parempi paikka. Niin, mutta toi on kyllä semmoinen, että aina kun mä istun siinä mun, siinä mun matkustajan penkillä, joo. niin kyllä mua vituttaa. Niin kuin. Kuningattaren penkillä. Joo. Joo. Niin kyllä mua vituttaa se, että, ihmiset joku king vetää siellä. Joo. käytä vilkkua. Ja. On toi, mutta siis on, toi on oikeasti, toi on vähän
NPC-touhuaksi sanoa tässä podcastissa. No voi, tässä voi sanoa ihan mitä niin, vaan. Niin, mä oon huomannut. Tää on ihan tämmönen. Mä oon täällä ihan kuin kotona, niin mä eikä vähän jännitin, mutta ja täällä ei todellakaan kyllä kannata. Mutta kyllä me on sitä mieltä, että vilkut voitaisiin kyllä heittää roskeikseen. Vittu, kun se kellekään kuuluu, että ne on menossa. Antakaa mun mennä. Toi on vähän ahdistavaa, jos joku haluaa tietää, mihin sä oot menossa. Eikö just tää, mikä tarve teillä on kytätä muiden ihmisten tekemistä? Keskittykää omaan. Pitäkää se hajurako, niin ei tarvitse niinku silleen ennakoida. Niin, just näin. Mm. Mulla on ainakin opetettu, että jos näet toisen ihmisen rekkarin, niin oot liian lähellä. Jep, just näin. Kyllä on. Se on tietysti tuossa niinku kaupunkialueella, niin se on vähän huonompi homma, että kun joutuu ottamaan aika paljon väliä. Mutta ihan vaan liikenneturvallisuuden Tapio. Tapio, halo? Onks Tapio päässyt paikalle? No Kuoppatiessä. Kaupungin työntekijöillä tippuu hanskat tasan tarkkaan kello 16 aina siihen asfalttiin. Ja ei täällä Härmässä osata vieläkään pitää teitä kondiksessa. Siellähän on siis aina kaikenlaisia. Sitten, kun niitähän ei aina edes merkata. Siis mistä me puhutaan? Siis Kuoppatiessä. Niin, joo. Tiedätkö, kun siinä on vaikka tehty jotain niin kuin tietyötä, sitten se on jäänyt sille ihan pikkusen kesken. Joo. Niin sitten siellä vaan saattaa olla niin kuin semmoinen, tiedätkö, että mihin niin kuin, jos me mentäisiin sinne nyt, me mentäisiin sinne niin kuin seisomaan päällekkäin, niin sivusta näkyisi hiukset. Että ne on niin kuin niin syviä. Joo. Joo. Niin eihän, niin kuin, ei tommosia vaan voi olla. Ei niin, mutta en mä tiedä. Niin, no jos saisit itse siellä töissä, niin. Jeesitkö? Tekisin loppuun asti. Mutta meidän vaan voisi. Jos voisit saa mitään ylityökorvausta, niin tekisitkö? Rakkaudesta laji. Kyllä se olisi niin sydämen asialla, että kukaan ei sinne putoisi. Mutta jos sä nyt puhut itsestäsi niinku hypoteettisesti, jos sulla olisi rakkaus, mutta siis jos sä menisit ihan omana ittenä sinne. Jos olisin kykenevä rakastamaan jotain asiaa. Niin tekisitkö? Joo, no en hypoteettisesti ihan tiedä. Ihan on varma, että tekisin kyllä. Mutta merkkaisin ainakin, koska me en kuitenkaan halua hirveän monelle ihmiselle pahaa. Niin, että pahaa. Tässä on sitten kuoppa. Niin, että sitten me merkkaisin sen, sitten me jäisin kytikselle siihen jonkin kulman taakse. Ja sitten me katsoisin, kun se mun vihaama ihminen tulee sieltä ja sitten me käyn poistamassa äkkiä se merkinä siitä. Ja sitten me vaan katsoisin, miten se tuoutuu siihen tien pintaan. Joo. Ja sitten sen jälkeen, kun hän on tuhoutunut siinä ja hän on tajuttomana, makaa sen oma autonsa siinä vieressä tai sitten sen sisällä. Ja sen aikaa, kun hän on tajuttomana, niin sillä väliin niin me käy äkkiä peittämässä, teen sen työn loppuun. Ja sitten sen jälkeen menen tosi huolestuneena herättelemään häntä, että mitä sulle tapahtui? Että kun tässä ei ole mitään, että tässä on vasta korjattu tie. Niin sitten hän ei saisi myöskään edes niinku mitään vakuutusrahoja. Ei niin. Nyt vähän silleen, että niin. Et miten? Niin, no mut, niin, no joo. Mm. Vähän kummattelisin. Vähän outoa. Niin, mut sit kuitenkin. Tahallaan teki. Niin, niin, just näin. Näki, että olin siinä kytiksellä. Jep, tietää, että sä oot ollut siinä töissä, niin ihan tahallaan levisi siihen. Niin. Joo, haki huomiota. Kyllä. Joo, huomion kipeä. Haluu sulle jotain pahaa. Niin, no sit toinen asia varsinkin näin kevään kynnyksellä, niin koiran kakkaa astuminen. Joo, se on kyllä tosi jees. Joo. Se, siitä tulee jotenkin se piristää mieltä. Varsinkin, kun se on joku vieraan koiran kakka. Onko se jotenkin parempi, että jos se on sun oman koiran kakka? Jollain tasolla se on. Mut siis, et se on. Mikä se taso on? Joku level 3. En ole ikinä päässyt sinne. Oman koiran kakka ei ole niin paha kuin vieraan koiran kakka. Miten se voi olla noin? Kun sä tiedät, mitä sun koira on syönyt. Tiedätkö? Niin, tiedän. Joo. About. About. Niin. Jos hypoteettisesti. joo, täällä on siis kaikki on hypoteettisesti. Niin. Mutta en mä tiedä, siis joo, kyllähän se vituttaa. Ja sitten semmoisella tikulla sillä. Ja sitten jotenkin se, vaikka se osuisi siihen paskaan sun sormet, niin se alkaa haisea sun sormissa. Joo. Ja siis pahintahan vielä se, jos se huomaa itse, että se oot talsinut siihen paskaan. Mä oon joskus talsinut Kreikassa Bar Streetillä Roodoksella koiran paskaan. Joo. Ja muistan, että mulla on semmoista ihan jäätävät korkkarit. Ja muistan, että mä oon sitten niinku kävellyt se korkkaripaskassa siellä koko illan. Ja muistan, että mä oon jotenkin mennyt himaan ja mulla on ollut siis niinku jalassakin sitä paskaa. Toi on kyllä rento tunnelma. Niin ajattelit, että ilta meni tosi kiva, että oli hauskaa ja sitten meet kotiin ja teet yltäpäältä paskassa. Kyllä. Joo. Se on jotenkin tosi outo, että mä jossain vaiheessa niinku huomasin sen. Mä mietin, että mikä vittu täällä haisee. Joo. Ja sitten mä tajusin, että se on minä, että mä oon astunut paskaan. Eikö siis toi on just se ihana tunne, että kun se koko päivän kävelet, että sä oot vähän silleen, että ihan kuin niinku, seuraisi joku niin, haju. Vähän sillä vielä, että
että miksi täällä haisee niinku paska. Joo, anteeksi, onko niinku joku, niin. Onko täällä jossain kokoushuoneessa ja niin. Kaikki katsoo sinua just nimenomaan kun halpaa makkaraa on silleen, että vittua, että mikä tollakin on, että miksi ei voi käydä suihkussa. Mutta on se kuitenkin kivempi siis koiran kakkaa astua kuin ihmisen kakkaa. Joo, siihen mä en ole mun mielestä ikinä astunut. Niin, mutta mistä sen sitten loppujen lopuksi voi tietää? En mä tiedä. Siis, eikä mä välttämättä halukkaan tietää. Niin. Mä en tiedä parempi kuinka. Se on. Tieto lisää tuskaa ja kuitu paskaa. Niin, kyllä. Ootko ikinä muuten paskonut siis jonnekin ulos? On. On. Luontoon. Monta kertaa. Ai oikein monta kertaa. On, on. Ai niin kuin, ei puhuta nyt selviytyjistä. Voi joutuuko siellä muuten paskoon luontoon? Joo, joo. Siellä joutui, mutta siis, tai sai. Miten se nyt sitten haluaa esittää? Niin, että saa käydä paskoon. Joo, joo, joo. Ja sitten on siis käynyt silloin, kun on ollut vaeltamassa. Joo, joo. Joo, sehän on mukavaa puuhaa. Se on jotenkin kiva asento. Tehdä tarpeita. Salee. Ja sitten kun siihen liittyy aina erilaisia rituaaleja, joko se on se, että ensin siihen kaivat pienen kuopan ja sitten käyt tekemässä tarpeet ja sitten peität. Ja sitten vielä, että jos sulla on vessapaperia, niin sitten joko sä alat polttelemaan sitä siellä, tai sitten sä peität senkin, tai sitten sulla on joku oma pieni pussi, mihin siihen sä laitat. Se on ai sen niinku, kakan vai se vessapaperi? Vessapaperi. Joo, joo, joo. En ole kyllä, täytyy myöntää niinku kakkaa. Että sä omia kakkoja sä et korjaa, mutta koiran korjaisit. En, joo, joo. Joo. Joo, mutta toisaalta en myöskään kävisi Helsingin keskustassa paskalla. Et siinä on myös semmoinen pieni ero. Se on tosi pieni, mutta se on riippuu olemassa. Riippuu vähän missä käyt, koska sä et kuitenkaan tarkentanut tätä, että missä sä käyt vaeltamassa. Niin, no toi on ihan totta. No siis Eiran rannassa en tiedä, missä muut käy. No sitten nousevat elinkustannukset. Nostakaa sähkön hintaa, saatana. Ei tunnu missään, paitsi että tuntuu ihan liikaa. Kun kaikki nousee. Jep, mä just katsoin, että kurkku maksaa nykyään kuin 3 euroa. Joo. Se on, eikö, se on enemmän. Joo, siis kun se maksaa niin. Enemmän, niin se maksaa joku 4-5 euroa viimeksi, kun kävi kaupassa. Ja tomaatti sama. Niin yritä siinä nyt sitten, sit sanotaan, että kyllä pystyy syömään edullisestikin terveellisesti. Mitä pahvia? Niin, en mä tiedä. Niin. Eikö niin, että jossain McDonald'siskin eurojuusto ei ole enää eurojuusto? Ei, ei tietenkään. Joo. Mä en tiedä, kyllä niinku, että ylipäätään kaikki, just kaikki, mä just mietin joku päivä, että kaikki puhelimet ja ruoka ja kaikki, että miten jengillä varaa tehdä lapsia? Niin. Ja sitten vielä ihmetellään sitä, että kun joku niinku... Sitä ei halua tehdä lapsia. Niin. Että joku vika tässä varmaan on. Niin. No vittu, varaa rikko. Niin. Joo. Naiset on nykyään niin semmosia. Naisten vikahan se nyt on ollut aina muutenkin kaikki. No sitten kun ihmiset antaa lastensa käyttäytyä huonosti ravintolassa. Niin tai ihan miss vaan. Mä en tajua, miksi niitä lapsia pitäisi tuoda jonnekin, jos en osaa käyttäytyä. Ei kun just näin. Eikö se niinku... Niko Marjatta ihan oikeasti osaa istua paikallaan ja turpa kiinni ihan pientä hetkeä? No kun nykyään ei saa katsoa tehdä tai sanoa mitään lapselle. Ainia ei saa koskea. Niin. Niko-Marjatta, tulisit nyt tänne. Niin. On nyt hiljaa. Joo. En meekään olisi lapsena tommosesta hiljaa. En mäkään. Kyllä se vaatisi sen, että otetaan hiuksista näin kiinni. Ja sitten. Korvasta. Joo. Sille, että vaan varpaat on sun maa. Joo. Mielellään ei nekään. Saa, joo. Ja sitten vielä parempi on, että jos niiden varpaiden alla, niin siinä on vaan niinku 5 kerrosta. Tiedätkö sitä talon seinää? Ja sitten maa siellä. Sen jälkeen on hiljaa kyllä ravintolassa. Joo, ei oikeasti tosi mielellään. Ja se, että tiedätkö, vanhemmat vie sinut kuitenkin ravintolaan, he maksaa sun ruuat, kyllä. Siellä sinä saat yleensä jotain hyvää ranskan perunoita, ketsuppia, kaikkea tällaista kivaa nauravia nakkeja, mitä et saa kotona. Niin, mä olin kyllä kiva pienen, kun muut vei ravintolaan. Jos mä oon siis ainoa sellainen, mä en ole siis kasvissyöjä, mutta mä, jos joku sanoo mulle, että mitä lihaa tai jotain eläintä jossain on, niin mä en pysty syömään sitä. Joo. Niin sit pienenä just, jos mentiin vaikka pizzeriaan, sit mä tilasin joku pizza, niin se joutui aina erikseen mennä ja sanoa, että ei sit tälläkään sit esitelläkö, mitä tässä on. Ja. Koska muuten mä söin vaan, mä otin kaikki vaan saman tien pois, mä söin vaan sen pohja. Mutta siis minkälaisissa ravintoloissa te olette käyneet, tultiin sen silleen, että hei Linda, että tässä on sun tää pizza, että tähän on tosiaan mustinlihaa on käytetty, että siltä on otettu ihan pikkusen siitä takareidestä. Niin ei, mutta jos siinä oli vaikka, että jo tässä pizzassa on vaikka siis jos ne sanoo, että siinä on vaikka jotain niin kuin pepperonia, sitten mä tajusin heti, että aah, että niin, että se on muuten eläintä. Joo. Että sitä ei voi syödä. Niin mä vaan... Kaikki pois. Mutta eikö siis vaikka meetwurstin, niin eikö se ole tehty joskus hevosesta? Kyllä sitä varmaan vieläkin tehdään. Tehdäänkö oikeasti? Kun joku sitten taas kertoi minulle, että sitä ei tehtäisi. Mutta minulle kerrottiin tämmöistä. Joku on kusettanut. Villiä huhua. Mä veikkaan, siis, että kyllä tehdään. Siis totta kai tehdään. Siis kyllähän mä olin just Thaimaassa, niin siellähän syödään ihan mitä vaan. No se on kyllä totta. Siis mun pitää nyt oikeasti googlata, että käytetäänkö meetwurstiin. Mutta siis toihan olisi... No tehdäänkö? Tois outoa, jos niitä ei. Tehdään. Tehdään. Me en usko.
Vaasan Meetwurstin hevonen ei olekaan suomalaista. No se nyt ei vielä niinku varsin... Varsin kanadalainen hevonen. No ei tule kyllä hyvää tunnelma. No eli ei siis kyllä yhtään. Minun on kustu linssiin, mutta tuossa minun on kustu. Minun päälle on kustu. Outo ulostulo tähän väliin. Näitähän täällä kyllä, kyllä tulee. No niin. Ei meidän pääse yli tästä. Varmaan huomaat, että mulla onkin täällä henkinen baristan Esso päällä ja sehän tarkoittaa sitä, että tällä kertaa esittelinkin, että miten valmistat herkullisen cappuccinon kaalimato.comin AirTurn 2 masturbaattorilla. Katsos ei muuta kuin vippaat kupin pohjalle tupla espresson ja sit jotain vähän rasvasempaa mölöä tonne masturbaattoriin ja antaa se sitten vatkata oikein kunnolla se. Sama homma voi tehdä itse sit purskuttelemalla maitoa suussa. Kato, kun tää AirTurn on vähän niin kuin suu, mutta se on keskittynyt vaan imemään mun maitoa sisäänsä. Eli tällä sit vaahdotetaan ja kaadetaan vaahdottunut maito espresson päälle ja sit vielä perään. Tai siis ei kenenkään perään laiteta nyt yhtään mitään. Seppokaa ei laita pyllynsä siellä yhtään mitään, ellei halua ihan itse. Mutta siis kanelia voi laittaa cappuccinon päälle. Avot ja ei muuta kuin kaalimato.comi. Musta lista. Mennään hei mustaan listaan. Onko sulla museokortteja tai tykkäät kierrellä museoissa? Kyllä mä tykkään käydä, mutta ei mulla kyllä museokorttia. Mä en tiedä, että semmoinen kortti on olemassa. Joo, se on siis semmoinen, että sä voit käydä vuoden ajan niin kuin niissä. Siinä on aivan jäätävä määrä museoita. Joo. Ja sä voit käydä sillä. Ei kyllä. Raidaamassa. Onko sulla? Ei ole. Mm. Mutta joskus itse asiassa on kyllä ollut. Me ei kyllä tykkään käydä museoissa, emme siis niinku nauti niissä olemisesta, mutta siitä tulee semmoinen parempi ihminen fiilis. Niin tulee. Joo. Mm. Mulla tuli heti mieleen Kiasma, kun siellä on joku piharunäyttely. Joo. Mä en tiedä, miksi mulla tulee tämmöisiä ajatuksia tässä niin podcastissa ja sun seurassa. Mutta tää on, tiedätkö, kun tää on kieroutunut miks mä en, paikka. Niin, miksi mä en muista vaikka sitä jotain hienoa näyttelyä, kun mä oon katsoa Mona Lisaa Louvressa. Mulla tulee mieleen ekan Kiasman piharunäyttely. Joo, mutta hei, puhutaan ihan kohta Pythagoran lausekkeesta ja siihen liittyvistä lapsuusmuistoista. No mutta siis tässä olisi nyt pari jännää vaihtoehtoa. Nimittäin mustalle listalle menee tällä kertaa museoita ja museoita, joita ei olisi koskaan pitänyt edes perustaa. Museoita, joo, joita. Tämä on joku laulu alku. Museoita, joita. Hiusmuseo on ensimmäisenä Turkissa. Okay. Avanosin kaupungissa on tämmöinen savenvalaja Cis Galip'in keramiikkapajan kellarissa sijaitseva hiusmuseo. Kellarissa sijaitseva hiusmuseo. Eikö tämä kuulostaa just nimenomaan siltä, että sinne on listitty ihmisiä, niin, eikä pelkät hiukset. Niin. Joo. Ja museo siis sai alkunsa yli 30 vuotta sitten, kun eräs Galip'in ystävä oli pakotettu lähtemään Avanosista. Ja nainen halusi sitten jättää surulliselle Galip'ille muiston itsestään, joten hän leikkasi ja antoi tälle palan hiuksistaan. Okei, tosi kriipiä. Eikö vaan? Siitä lähtien aina kun pajassa vierailleet naiset kuulivat haikean tarinan, he päättivät jättää oman hiustupsunsa ja tälleen sitten tämä nyt sitten. Hiustupsunsa. Eikö tässä ole jotain niin kuin tosi pahaa ja tämä kokoelma sisältää tällä hetkellä siis yli 16 000 hiussuortuvaa. Joo, en jättäisi kyllä mun tupsua sinne. Niin miksi näistä ei tehdä vaikka peruukkeja? En mä tiedä, saisiko noista kaikista eri tupsuista niin kuin yhtenevän. Niin se olisi jos vähän eri pituisia. Saattaisi olla vähän erikoinen. Niin tänhän voisi saman tehdä kynsistä. Mut nyt on onneksi meidän kerrostettu tukkatyyli. Mä kävin kanssa just teille leikkaamassa. Joo. Niin sit voisi saada semmoisen. Kiitos. Ja sit voisi saada semmoisen niinku kerrostetun tupsu. Siis tupsuruukin. Sit siinä olisi kaikkia eri värejä ja eri. Jos mietitään, niin kuin sulla näyttää olevan silleen niin kuin paksut ja tommoset hyvät hiukset ja sitten mun ohut hiirehäntä olisi siellä jossain alla. Mut siis mullahan on hiusten pidennykset, että. Joo, no mut niitä ei huomaa. Ei. Vuosten tulos. Vuosten tulos. Vuosten tulos. Joo, tuleeko syötyä paljon hiuksia? No ei kyllä. Ei tuu. Joo, se ei olekaan terveellistä, niin ei kannatakaan. Sitten täällä on tämmönen. Mutta mä alkoin heti kiinnostaa, että tuleeko sulla. Ei, siis ei. Mun mielestä joo, se on jotenkin kauhea fiilis. Ajattelit sä jotenkin, että jos mä oon syönyt hiuksia, niin sitten mulla tulee niitä niinku. Vai siis niin, että kasvaako ne sitten jotenkin paremmin, että kun niitä syö, niin et siirtyykö ne tuosta suoraan päähän. Mistä sulla tuli tää niin kysymys mieleen? Ei, siis ihan tuli vaan mieleen. Mulla tulee tosi paljon asioita mieleen, mitä ei kannattaisi ikinä sanoa ääneen, mutta me en oikeastaan kuuntele sitä pientä ääntä, joka on silleen, että älä sano sitä. Niin. Joo. Mutta siis penismuseo on sitten seuraavana. Eihän museoiden bännäyslistaa voi tehdä ilman islantilaista penismuseota. Ja museo
Nimeä on täynnä siis vain ja ainoastaan sitä, mihin nimi viittaa kirjallisille. Eli peniksiä. Joo, oikeita siellä on peniksiä. Sait heti kiinni tästä. Oikeita peniksiä. Eli siis oikeita peniksiä on siellä. Eli, siis kyrvän nupukoita. Ai kauhean. Museossa on siis lähes 300 näytekappaletta esimerkiksi. Mutta onko ne oikeita? On monilta siis valailta, poroilta, saukoilta, ketuilta. Ai eläimiä. Joo. Siis siellä on jopa tämmönen... Että ihmisiltä. On siellä kyllä. Kyllä tota, no ei joku... oo. No. Ei oo, siellä ei oo kunnon näytettä. Siis kuka, mutta siis helvetti haluaa mennä kattoo. Mutta toisaalta kun monet meistä myös tietää, että miltä ihmisen penis näyttää, eikä hätää, jos et tiedä, niin se ei haittaa. Voidaan piirtää vaikka kuvaa tuohon viereen. Suurin tämä esillä oleva näytekappale on siis Valaan penis, joo, ja se on 170 senttinen. Minkä mittainen se oot? Mä oon 163, eli joo, se on mua vähän pidempi. Joo, eli aikamoinen tapaus. Ja museo ei siis yrityksistään huolimatta ole saanut vielä kunnollista näytettä ihmislajikkeesta, vaikka vuonna 2011 se olikin kovin lähellä. Nimittäin menehtyneeltä lahjoittajalta yritettiin leikata näytekappale, mutta toimenpide meni niin sanotusti reisille, joten purkissa oleva lihakasa on kaikkea muuta kuin ihmispeniksen näköinen. Niin se ei sitten ollut oikein. Mä en tiedä, miten se on siis leikattu siitä irti. Vai siis niinku hajoaako se sitten, kun sä niinku kuolet, niin... No ei kai siinä nyt tapahdu sinne, kun sä kuolet tälle. Siinä vaan kasaa tuhkaa ja siemennestettä vieressä. Tai entä se silleen niinku rutistuu semmoiseksi. Niin sit tulee semmoinen niinku niin tosi pieni. Niin. No mutta sekin, miksi niinku niin tapahtuisi? En mä. Tai siis jos se jotenkin kasvaa sisään. Vetäytyy. Se on vaan työni tässä maailmassa. On saatettu päätökseen. Mutta siis mielenkiintoista, että miten ne ei ole sit saanut sitä mukaan. Eikö meidän kanssa jotain ymmärrä? Jotainhan tossa on. Niin vai eikö ne ole sit oikeasti vaan halunnut sitä? Niin sit ne on vaan laittanut niinku kasaan jotain epämääräistä niin. Niin tämmönen sieltä nyt löytyy, ette varmaan halua tätä. Sille, ei, toi on maksalaatikkoa. Niin. Emme tota haluta tänne, me oltaisiin haluttu penis. No sit täällä on tämmönen Kiirastulen sielujen museo. Mm-hmm. Ja tämä museo on siis pienessä huoneessa roomalaisessa Jeesuksen Pyhän Sydämen kirkossa. Ja museo on pyhitetty esineille, joita ovat koskettaneet Kiirastulessa olevat sielut. Katolisen kirkon oppien mukaan Kiirastuli on paikka, jossa pelastuneen ihmisen sielu puhdistuu synneistä ennen taivaaseen pääsemistä. Ja mitä enemmän on elämässään rukoillut, sitä lyhyempi on aika Kiirastulessa. Ja museon perustaja Victor Jouet sai ajatuksen näyttelystä, kun kirkossa oli tulipaloja erääseen puuosaan oli ilmestynyt ihmisen kasvojen muistuttava palojälki. Ja hän uskoi sen sitten kuuluvan Kiirastulessa palavalle sielulle. Okei. Mulla tuli siis ekan mieleen tuosta rukoilusta semmoinen asia, että mä oon pielänä siis, tai kyllä mä niinku edelleen rukoilen, mutta siis mun rukous oli ihan helvetin pitkä. Joo. Koska mun piti käydä siis läpi siinä rukouksessa niinku kaikki ystävät ja niiden vanhemmat ja niiden lemmikit ja serkut ja niiden lemmikit. Ja toihan koko päivä työ. Joo. Ja sit mä jossain vaiheessa niinku mä huomasin, että mä olen nukahdin keskeisen ja sit mun piti aina aloittaa alusta. Sitten mä jossain vaiheessa sanoin äidille, että oikeesti tästä ei niinku tuu yhtään mitään. Äiti, mä en jaksa enää. Niin, mä enää jaksa rukoilla, koska mä en halua joutua Kiirastuleen. Niin, mä en tiedä, miksi mä olen selittää tätä. Mutta sit äiti jossain vaan sanoi, että ei se haittaa, että sä voit sanoa vaan, että kaikki samat mitä ennenkin. Ja aamen. Ja mitä hän kertoi tämän niin joskus muutaman vuoden päästä, kun hän oli ensin kattonut sitä, kun se kärvisteli, että joka ilta siellä kolme tuntia nukkumaan. Mä en kato ollut kertonut kielkään, mutta kun mulla on kauhean, tiedätkö, tämmönen taipumus kaikkiin pakkomielteisiin. Että jos mä saan päähän jotain, että mun on pakko tehdä näin tai sitten jotain pahaa ehkä tapahtuu, niin mun on niinku pakko tehdä näin. Joo. Niin sit yksi on ollut tämmönen just tää rukoileminen, että se on niinku ollut. Mut mä edelleen saatan tehdä sitä niinku. Kaikki samat mä ennenkin, mä oon tehnyt sitä niinku 30 vuotta. Toi on paha. Toi on tosi paha. Mut mä en joudu ainakaan siihen Kiirastuleen. No et. Tuli nyt vaan mieleen. Mut siis näin mä ei hirveen moni muukaan, nimittäin tää on siis muutaman metrin mittainen vitriini, jossa on näytteillä esineitä, joihin Kiirastulessa kärsivät sielut on polttanut jälkiä merkiksi omaisille. Että näiden tulisi rukoilla hieman ahkerammin. Niin. Joo. Niin ei oo sit ilmeisesti hirveesti vetänyt jengiä puoleensa. Niin. Joo. No mut ymmärrän toisaalta. Sitten olisi viimeisenä tämmönen surkean taiteen museo. Yhdysvaltain massa... Mulla ei siis tänään onnistunut tää lukeminen ollenkaan. Massachusettsissa sijaitseva museo nimeltään Museum of Bad Art, eli MoBA.
Ja sitä ei kannata sekoittaa tähän momaan. Joo, mä mietin äsken, että mä oon ehkä ollut tuolla, mutta on kyllä moma. Se, joo, se on eri. Se on tää kuuluisa New Yorkilainen modernin taiteen museo, jossa voisit ihastella kaikenlaisia luomuksia, muun muassa Pablo Picasson. Ja MoBA perustettiin siis vuonna 1994 tarkoituksena esitellä maailmalle taidetta, joka on liian huonoa jäädäkseen huomioimatta. Ai ja antiikin kauppias Scott Wilson keksi galleria idean nähtyään erään surkean maalauksen roskisten välissä. Ja hän alkoi kerätä kehnoa taidetta ystävänsä kanssa. Ja kokoelmaan kuuluu nykyisin 600 taideteosta. Nice. Mulla tuli heti semmoinen niinku mahdollisuuksien fiilis. Joo. Koska mäkin oon tehnyt jonkin verran niinku itse maalannut, niin tää voisi olla. Olisiko toi sitten paikka? Niin. Niille. En ole siis nähnyt sun maalauksia, niin en osaa sanoa, että joo, onko se MoMA vai MoBA. Kyllä mä veikkaan, että se olisi enemmän toi MoBA. Joo, toi nimikin jotenkin vetää puoleensa. Joo. Joo, kriitikoiden mukaan tämä museo siis tekee pilaa taiteelle. Mm-hmm. Mutta ei mun mielestä toi nimenomaan just antaa kaikille niin sen oman tilansa. Jep. Niin, kyllä. Emme, niin kuin, ja siis sieltä on jopa varastettu maalaus. Okei, okay. No niin. Tämän jälkeen sitten tilaa asennettiin toimimaan valvontakamera. Niin mutta tosi mielenkiintoista, että miten tuonne sitten niin kuin tavallaan valitaan ne, koska eikö taide ole enemmänkin semmoinen tulkintakäsitys? Joo, siis mun mielestä monet Kiasmassakin esillä olleet, niin joutaisi. Voisi olla MoBassa. Joo. Se on siis, esimerkiksi ne pierupurkit olisi voinut. Niin, no esimerkiksi, kun sekin, että kun, jos sä oot saanut tämmöisen taiteilijatittelin, niin sitten sä voit laittaa sinne about mitä vaan. Mm. Se, tiedätkö, rypistä tuosta, niin kuin meikin voi ottaa tämän tölkiä, tiedätkö, tehdä tähän semmoisen ihan pienen tämmöisen, ja sitten mä oon silleen, että vitsi, että tää on upea, että tää pitää saada vitreineen. Joo, ja sitten tää löytyy sieltä Kiasmasta. Ja joku voi tulla silleen, että mun mielestä tää kuvaa niinku tosi hyvin tätä elämänkaarta, että tässä keskivaiheessahan tulee tämmönen niinku, joo, tai alkuvaiheessa, ja sitten se elämä lähtee aukeamaan tosta. Joo, mun mielestä tää tölkki kuvaa elämää niinku, tässä on niinku alku ja sitten loppu. Ja sitten semmonen musta aukko siellä välissä. Niin kuin kaikesta voi tehdä taidetta. Tässä on näitä elämän vastoin. Kato, täytyy olla ylä- ja alamäki. Niin, tässä on se kaikki. Mm, niin. Kyllä. Yhä kolminaisuus. Koko kolminaisuus. Se on koko kolminaisuus on siinä. Kyllä. Niin kuin vähän niin kuin kaikesta. Jos vaan se päätät, että okei, tämä on taidetta. Niin sit joku on vaan sille, hei joo, että toi on ihan mahtava. Niin ei se niin kuin omaan silmään monet niistä on vähän sen näköisiä, että kolmevuotias niin, lapsi olisi. Niin, ihan ymmärrä. Niin. En ihan pääse. Mutta mä en tiedä, jossain vaiheessa mä tajusin, että taidehan on niinku tämmöistä tosi tulkinnan varaista. Joo. Joo. Ja mutta mä oon jossain vaiheessa ollut vähän silleen, että kun mä oon ollut jossain museossa ja mä en ole ihan tajunnut, niin mä oon ehkä vähän kelannut, että mä saatan olla vähän vajaa, että mä en vaan niinku tajuu. Mutta sehän siinä just onkin, että kun heti tulee itselle semmoinen, että me on nyt se tyhmä tässä niin, ja sivistymätön paska, joo, just joka ei ymmärrä. Just se. Niin sitä varten mä haluaisin mennä tonne, koska minusta tuntuu, niin, että tuolla olisi se mahdollisuus siihen. Mutta mitä jos tuolla tulee se sama fiilis? Tai mitä jos tuolla on silleen, että vau, wow, nämä on upeita, tämä on mieletöntä. Mä en tiedä, kumpi on pahempi, se, että ei ymmärrä totakaan paskaa vai se, että sitten todellakin ymmärtää sitä. En tiedä. Musta noin kuulostaa molemmat vaan mahdollisuuksilta. Kyllä. Roskaposti. Lähetä roskapostia mustan listan WhatsAppiin 050-533-2205. Sitten meillä on täällä vielä roskapostikysymys. Ja täällä on pieni alustus myös tälle. Ja kysymys kuuluu siis, että mitä hyötykäyttöä keksisit huumeille? Ecuadorissa suuret huumetakavarikot täyttävät poliisivarastot. Ja ongelma on ratkaistu siitä, että kokaiinista on alettu tehdä betonia. Eli huumeita hyötykäyttöön. Tämähän on loistava idea. Ja kaikille takavarikoiduille huumeille ei yksinkertaisesti ole tilaa poliisin 27 varastossa, joissa aineita on säilytetty odottamassa tuhoamista. Ja toinen ongelma onkin se tuhoaminen, sillä takavarikoitujen huumeiden polttoon tarkoitettujen uunien kapasiteetti on ylittynyt. Okei. Okay. Mitä mä nyt sitten niinku näistä huumeista tekisin? Niin. Mikä olisi niinku ensimmäinen, mikä tulisi mieleen? Ensimmäinen. Mä aloin miettiä, että tehdään betonia. Mulla alkoi heti tulee mieleen silleen, että mitä jos ne betonit pöllyää silleen, että kaikki on ihan huumeiskohta. Niin, no, mutta olisiko asiat sitten vaan paremmin? Vähän aikaa, niin. Vähän, just nimenomaan vähän aikaa. Ja ihan hetken niin aikaa. Mutta mä en tiedä. Siis jostain syystä mulla tuli heti mieleen, että niistä voisi rakentaa vaikka jotain leluja, mutta siis toihin olisi tosi kieroutunut. Kindermunista tuli semmoisia pieniä, ja sitten lapset laittaa niitä suuhun ja on onnellisia vähän aikaa. Jep. Mutta en mä tiedä. Niin. Siis mua kiinnostaa, mitä sä tekisit. No. Voin sanoa siihen, että sama. Okei, no, lupaatko sitten vastata, että sama? Joo. Mun mielestä niin kuin ihan hyvä hyötykäyttö olisi kovien huumeiden jakaminen eläkeläisille.
täällä on kuitenkin hirveä eläkepommi, uhkaa meitä tällä hetkellä ja jengi on yksinäisiä ja masentuneita, niin tämä voisi korjata nämä kaikki ongelmat kerralla. Et mieti, että sä kuolet nopeammin, saat aika varmasti kavereita, muista narkomaaneista tietysti, ja masennuskin muuttuu. Vaikka niin en tiedä, riippuu vähän mitä huumeita, mistä niin. Huumeista on kyse. Jos ne olisi vaikka jotain sieniä, eikö niistä ole ollut ihan niinku? Niin, mutta niitähän eläkeläiset vetää muutenkin, että se ei nyt ei olisi mikään uusi asia. Että kyllä me näkisin nimenomaan nämä niinku synteettiset huumeet ja tällaiset oikein niinku kova kama. Mm. Mm. Niin kyllä mun mielestä niinku iltalääkkeen mukana. Kyllähän niillä ihan sen tyylistä niinku iltalääkettä varmasti siellä on, että en mä tiedä muuttuisiko asia sen enempää, että mitä mä nyt oon niin. Ymmärtänyt, niin ne on aika niinku kovaa kamaa se, mitä ne saattaa siellä hoidoissa saada, mutta esimerkiksi. Niin, mutta tossa voisi saada sitten niitä uusia ystäviä niin. Ja vaikka addiktion. Niin, jonkun sen vähän niin kuin harrastuksen. Niin, että sen jälkeen se vaikka verenpainetauti ei tuntuisi enää yhtään niin pahalta, kun sulla olisi myös se addiktio. Niin. Sitten se olisi niin kuin vielä ja pahempi. Kitkut. Niin. Joka... Sekin vielä. Niin. Onko tuossa niinku mitään pahaa? Ja sit saataisiin ne varastot tyhjäksi. Siinä ei ole yhtään mitään pahaa. Ja sit niitä varastoja voitaisiin hyötykäyttää johonkin muuhun. Niin kyllä. Esimerkiksi siihen, että niitä vanhuksia, jotka tuolla riehuu, voisi laittaa sinne varastoon häkkiin. Niin. Tai sit niistä voisi tehdä näitä tällaisia niinku piikityshuoneita. Kun niitähän nyt ollaan muutenkin kaavailtu, että niitä pitäisi olla. Siis toikin on niin. Siis mä oon ihan ulkona tommoset, että voisi oikeasti olla jotain piikityshuoneita. Siis kai se sit on hyvä idea, en mä tiedä. No mut oisahan se, koska sit, okei, tää menee nyt ihan tämmöiseksi totiseksi keskusteluksi. Mut siis se, että sit ihmisten ei tarvitsisi niinku käydä tuolla jossain, tiedätkö, niinku vessoissa niin. Tekemässä sitä. Jep, mut niin, kyllä. Kuka sun mielestä pitäisi ottaa tämmöiseen huumehuoneeseen niinku DJ:ksi? Kun miettii, että joo, kun ne eläkeläiset kokoontuu sinne silloin niin iltareiveihin, näkee uusia frenduja. Siis mä en tiedä oikeasti suomalaisia DJ:tä, niin kuin, tai ei nyt tuu mieleen. Ei tarvi olla suomalainen. Ei, mä en tiedä oikein ketään DJ:tä tai niin. DJ:tä. DJ Bobo. No esimerkiksi, vaikka se, jos niin. Se on hyvä. Mut tulee heti mieleen se, tiedä, how hyvää, much is the fish? Ai scooter. Joo, se ei ole DJ mun mielestä. No kyllä se menee siihen niin, mutta siis, niin, mut sehän voisi olla vaihtuva se artisti sitten, niin. Mutta tämä voisi olla aika semmoinen hyvä niin kuin vakkari. Sitten siellä olisi joku rollaattorin niin. Kanssa, olisi niin. Vain 7 euroa oli tänään kiloa hinta lähikaupassa. Mutta mä näen, kun ne niin kuin, tiiotsä, fiilistelee sitä. Joo, pikkusen kiksissä. Mm. Joo, kyllä scooter. Kyllä, joo, lukitaan vastaus C, joku muu, mikä. Hei, tässä oli listat. Joo, oli kyllä mielenkiintoisia. Joo, monet sanoo. Tämmöisiä se siis sitten päivät pitkät. Joo, siis musta tuntuu, että jos mun Google-hakuhistoriaa menis joku supo katsomaan, niin se olisi varmaan häkki heilahtaessa ilman mitään tutkintaa. Mutta tämä on näitä valintoja, mitä elämässä voi tehdä. Mm-hmm. Ja sekin kuitenkin valitsit tulla tänne. Kaduttaako? Niin, no ei vielä. Sitten varmaan no, tämä tulee ulos, niin sitten. No mutta hei, se on myöhäistä jo siinä vaiheessa. Hei, tuhannesta kiitoksia, että olit täällä. Kiitos. Casters, just listen. Tätä sai tällä rahalla. Tämänkertainen musta lista oli tässä. Lisää jaksoja löydät, no esimerkiksi täältä.